Mäkelinmäellä vastakkain HPK ja Pelicans. Kerho vääntää tosissaan vielä kotiedusta puoliväliin. Toisaalta myös putoaminen villikorttikierrokselle on mahdollista. Pelicansilla edelleen teoreettinen mahdollisuus nousta mukaan pudotuspeleihin. Avauserä mennään tasaisissa merkeissä. Kovemmille maalivahdeista joutuu Pelicansin Jere Myllyniemi, joka pysäyttää 11 kiekkoa. Tässä paikan tekee itselleen hyvin esiin nouseva Jere Sallinen, mutta HPK-puolustus ehtii hätiin. Tilanne avauserän jälkeen 0-0. Kakkoserä jatkaa samalla kaavalla. Tiukkaa puolustuspelaamista saadaan todistaa Rinkelimäen lehtereillä, mutta maalit jäävät edelleen odottamaan. Tässä Arsi Piispanen saa parikin paikkaa, mutta Jere Myllyniemi Pelicans maalilla kestää. Miehelle kakkoserässä peräti 18 torjuntaa. Kolmas erä ja vihdoin alkaa tapahtua. Ja niin kuin usein, pikkuvirheestä syntyy iso katastrofi. Ainakin puolustavan joukkueen kannalta. Antti Jaatinen antaa loistavan syötön suoraan Lapaan. Ikävä kyllä Lapaan vastustajan ja HPK-hyökkäjä Borna Rendulic karkaa läpi ajoon. Suoraviivainen syöksy Pelicans maalille ja kiekko sisään Myllyniemen haaroista. Tulokaskauden 7. maali kroattihyökkäjä Rendulicille ja kerho johtaa 1-0. Neljä voittoa putkeen ennen tätä iltaa kerännyt Pelicans ei antaudu. Vili Sopanen ja Markus Seikola pelaavat paikan maalin eteen ja ratkaisijan tontille nousee Janne Tavi. Tyylikäs tasoitusmaali, joka on hyvää kautta pelaavalle Taville jo kuluvan sesongin 14. Se on miehen yhden kauden maaliennätys. Syöttäjä Vili Sopaselle piste jo 6. peräkkäisessä ottelussa. Tilanne tasan 1-1. Lopulta sen enempää normaali peliaika kuin jatko vitonenkaan eivät tulosta tuo. Ratkaisu haetaan voittomaali kisasta ja siellä lahtelaiset kuittaavat 2 pistettä. Pekka Jormakka laittaa kiekon sisään Mika Järvisen haaroista ja tämä ratkaisee ottelun. Pelicans nousee 5 pisteen päähän pudotuspelipaikasta. 1 ottelun 10. majailevaa IFK:ta vähemmän pelanneena.